Pohjan pystykorvanoora ja kaverinsa Topi ovat parhaat ystävykset, vaikka ovatkin eri rotua keskenään. Sillä Topi on noin 3 kuukauden ikäinen ketunpoika, jonka Noora ja isäntänsä löysivät metsästä yksinään ja nelissään. Hillareissussa vaimon kanssa Noora tulee sitten siinä yhtäkkiä. Vaimo kysyy, että mikä sen jaloissa juoksee. Ja me katsoin, että ketunpenikkahan se on. Ja me ajattelin, että mitä sen matkaa. Että me katsoin, että se oli huonon kuntoinen ja selvästi nälkiintynyt. Ja sitten panin sen hillaämpärin, kun ei ollut hilloja. Ja se oli siellä ja aivan rauhassa. Ja autoon panin, niin se autossa nukkui aivan niin kuin se olisi ollut aina sillä autossa. Mitä sinä arvelet, että siinä on tapahtunut? Epäilen, että siinä on joko emää kuollut tai sitten se on poikkua jostakin syystä hajonnut. Tai sitten se on vain yksinkertaisesti eksynyt porukasta. Tänään Topi on terve ja vilkas ketun alku, jolle ruoka ja leikki maistuvat. Kissan ruokaa ja koiran muonaa ja kallaa ja jauhelihaa sille syöttänyt. Onko se viekas? Se on tosi viekas ja älykäs. Minusta silloin kissan päivät nyt tuolla ketulla.